Moikka! Mä oon Saija ja toimin Takkulassa ratsastuksen ohjaajana. Mulla on noin 20 vuoden kokemus hevosista ja ratsastamisesta, nuoruudesta 10 vuoden ajan erilaisilla talleilla. Avustajana toimien pieniä yksityistalleja, ratsastuskouluja, maatilamatkailutiloja ja isoja ammattimaisia ravitalleja. Olin aina valmis kiipeämään hevosen kuin hevosen selkään. Lisäksi kilpailin jonkin verran seura- ja aluetasolla este- ja kouluratsastuksessa. Aikuisena mä palasin Satulaan 10 vuoden tauon jälkeen, kun mun vanhin tytär alkoi ratsastamaan. Ja heti saman tien tuntui, että nyt tästä on saatava työ. Ja olen opiskellut hevostalouden perustutkinnon. Olen Suomen Ratsastajain liiton hyväksymä harrasteohjaaja. Ja usean vuoden ajan olen jo päätoimisesti opettanut ratsastusta hyvin eri-ikäisille ratsastajille, vauvasta vaariin, alkeista ihan sinne helppoa tason pienryhmävalmennustunteihin. Ja säännöllisesti valmentaudun itse sekä koulu- että esteratsastuksessa. Mun opetuksen keskiössä on turvallisuus ja ratsastajan paras turvaliivi on mun mielestä hyvä perusistunta ja kyky lukea ja ennakoida hevosta. Ja opetuksessa aloitetaan siitä, että ratsastaja löytää tasapainon, mukautuu hevosen liikkeisiin, oppii miten hevoselta pyydetään asioita, milloin niitä pyydetään ja millä voimakkuudella ja minkä takia pyydetään. Eli ei pelkästään vaan käsketä siellä tunnilla, vaan myös kerrotaan minkä takia me tehdään niitä asioita, mitä me tehdään. Ja siitä muodostuu se ratsastuksen taito. Mä oon tosi positiivinen ja kannustava. Uskallan korjata virheitä, mutta teen sen aina positiivisella ja kannustavalla tavalla. Mulla on erityisen paljon annettavaa aikuisille Satulaan palaaville ratsastajille, koska olen itsekin tehnyt aikuisena sen comebackin sinne Satulaan. Tiedän miltä tuntuu, kun keho ei ole enää ihan kuin nuorella tytöllä ja ehkä vähän pelottaa. Multa löytyy sulle apuja löytää ne istunnon palikat ja se varmuus siellä hevosen selässä. Ei tässä sitten muuta. Tervetuloa ratsastamaan, nähdään Takkulassa.